Moikka moi, se olisi TNMT-sota täällä tänään. Ollaankin vähän erilaisemman kuulostavalla jutulla. Kuulostaa vähän erilaiselta. Kuulostakin. Mennään sammuttaa tää meidän musiikki täältä. Noin. Ja siis nytte mä teen tällaista uutta sarjaa. Tässä mä esittelen erilaisia modeja. Ja ette varmaan ikinä osaa arvata näistä, mikä modi on kyseessä. Ja voin käydä vielä soittaa teillä nämä musiikit läpi, nämä on ihan parhaita. Joo, ton te äsken kuulitte. Sitten. Joo. Sitten mun mielestä paras. Joo. Siinä olikin parhaimmat tämän pelin musat. Joo. Mutta nyt mä näytän teille, että mitäs täällä on tapahtunut. Ensimmäinen mä näytän täältä arkuista kaiken. Täällä ekana on nämä rahat. Näette tuolla vasemmassa yläkulmassa lukee PSVMVYK10. Ja sit siinä alla on tollainen kolikon näköinen juttu. Niin sitten jos mä otan tänne chestiin ja otan tästä tän ja tän, niin se määrä nousee siellä, mitä jos mä heitän tästä pois näitä, niin se laskee. Ja se laskee todella nopeasti, jos mä heitän näitä pois, koska nämä on arvokkaimpia. Jos mä heitän näitä, niin se laskee myös nopeasti. Koska nämä oli muistaakseni 10 arvoisia. Joo, nyt mä kerään nämä kulikat takas. Sitten heitetään nämä kulikat tonne. Eli siis nämä on niin kuin valuutta tässä pelissä. Näette myöhemmin, mihin niitä käytetään. Minä näytän teille. Sitten tässä chestissä on näitä aseita. Minusta ehkä siistein ase on tämä. Kuunnelkaa. Kylorenin miekka. Sitten tämä. Ja nää siis käynnistyy kun shift ja oikea klikki. Mä voin käydä vähän listiä porukkaa. Näette aika tehokkaita on valomiekat. That was the lightsaber. Noin. Tässä on nämä 2 valomiakkaa. Sammuttaa tää valomiakka. Noin. Sitten on blue lightsaber. Näissä valomiakoissa on se, että nämä on vähän heikompia, mutta näissä on tämmönen. Ota. Otas nyt hetki. Piu, hopla. Jobla. Ja tuolla näkyy taas tuolla vasemmassa ylänurkassa force level ja jump level. Niin kattokaa sinne jump leveliin. Oho, väärä nappi. Painatte spacea ja shiftiä, niin se vetää tällaisen force jumpin. Oho, melkein näitte, mitä tuolla yhdessä piilopaikassa oli. Ja siis tuota rakennusta ei vielä tarvitse ihmetellä. Nähdään sitten seuraa. Mitä sieltä? Ja näitä on siis eri värisiä. Näitä on enemmän eri värisiä näitä kuin näitä. Näitä on vaan vähemmän. Esimerkiksi mä voin näyttää teille täältä. Niitä on tän verran eri värisiä. Tällaisia. Sitten on myös kaksipäisiä tällaisia näistä. Ja nää on oikeesti aivan sairaan siistejä. Näilläkin voi vetää force jumpin. Hoplaa! Nyt katsotaan miltä näyttää, kun mä vedän force jumpin täällä miekkakädessä. Oho, nyt melkein näkyy sinne piiloon. Varmaan näkyykin, mutta ihan sama. Oho, väärä chesti. Ei voitais nää tänne chestiin, niin näette seuraavat chesti. Te näette jo tänne, mutta täällä on nää Jedi-asusteet. Jedi-rob. Ja sitten et oo tosissas. Mä painan koko ajan väärä nappia. Sitten kun tää näyttää tällaiselta sillä päällä. Mutta hauskintahan on tässä, kun kattokaa se helmoa, se viitta, kun mä juoksen. Hopla! Hopla! Sitten mä sniikkaan. Noniin.
Sitten otetaan tää pois päältä ja laitetaan tää. Hopla, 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 hopla. Tää on vaan outo puki oikeesti. Kun shiftaat, niin näet sun paita sisälle. Sitten sulla on viitto tässä puvussa, kattokaa. Hoplaa. Otetaan tää pois tää. Minä tykkään enemmän tästä, koska tää vetää kattokaa oikeesti. Sitten kun sniikkaa. Tai twerk. Joo. No joo, mutta nyt. Noin, heitetään ne takaisin chestiin. Näytetään seuraava. Täällä on taas sitten näitten armorit, näitten solttujen. Näitä on enemmänkin, mutta niitä on, mä näytän teille. Niitä on tän verran niitä armoreita. Ja sitten jatkuu vielä täältäkin, voi katsoa. Täälläkin on vielä, niin ehkä en kaikki näytä. Näytän nää, mistä on siisteimmät, eli hotilaisen armori, hotisotilaan armori. Sitten on toi Imperial Armor. Hot Imperial Armor. Joo. Heitetään nää takaisin chest. Ehon väärät chesti taas. Yrität kurkkia sinne vääriin chesteihin aina. Noin. Heitetään nää tänne. Sitten. Täällä on tällaisia. Droideja, kaikki tällaisia. Otetaan nää. Näitä on paljon enemmän myöskin. Mutta kun on monta kertaa sanonut, niin ei kaikki voi ottaa. Tossa sitten otetaan droid-häkkeri. Haluan häkkeröidä. Hello. Tuus tänne. Sitten, jos mä laitan jonkun vihamielisen lennon. No, toi ei ole vihamielinen. No, surkean droidi. Tämänkin varmaan voi häkätä. Muistaakseni se niin kuin antaa mulle helttiä. Pysykäs tässä droidit siinä. Stay here. Sitten on droidikalleri, eli tämä ja tällä voi joo, tää toimii välillä. En nyt karkaa sinne. Kiitos. Heivotas nää nyt täältä vege. Ja toi antaa mulle koko ajan regeneratoria, koska toi parantaa minua. Sitten nämä on ihan parhaita. Vajennetaan nuo droidit nyt ikuisiksi ajoiksi. Se ei tarvinnutkaan niin paljon olla sadepyssyä. Ja sitten on erilaisia sadepyssyjä, esimerkiksi tämä. Näin. Ja sitten, kun se lukittuu, niin se näyttää tolta. Kun siinä on toi tossa, missä toi tähtäimen alapuolella, niin toi. Sitten kun rämpyttää, niin se lukittuu se hetkeksi. Mut minä tykkään tästä. Ime plasmaa! Niin. Ne on siisteenä aseet. Näitäkin on aivan sikana tuolla, niin niitä ei kaikkiin näytetä. Sitten tohon chestiin ei katsotakaan, vaan katsotaan tänne. Tässä näkyy näitä tällaisia blokkeja, mitä tässä on. Niinku, näitä on enemmän myöskin, mutta niitä on sen verran, että en mä niitä kaikkea aio näyttää. Tai voinhan mennä täältä tälleen näyttää. Ottakas. Hirveästi blokkeja. Sitten on Chronium ja Titanium oreja. Ja niitä, noin kun rikkoo muistaakseni tuli Dustia. Niin, kun ne rikko, niin tuli Dustia. Ja siitä Dustista sai tehtyjä ingotteja. En muista miten niitä tehtiin, mutta ihan sama. Mitä ingotteja. Mä en tiedä miten mä rakennan, mutta jotain mä rakennanut. Mä rakennan ihan vaan sen takia, että te näette minkä näköisiä nämä jotkut blogit on, mitä mä valitsin. Tän näköisiä ne on. Ja sitten seuraava chesti. Speedereitä. Eli siis näitä, millä voi ajella aavikolla ja tällaisia. Tää on se, mikä siinä uusimmassa Star Warsissa, millä se tyttö veti. Siellä aavikolla. Mut mun lemppari on joko tämä. Tai sitten yritetään sitten Indiana Jones vaihtaa. Hui! Meni kolmannella, onnistui. Sitten mä näytänkin sen teille sen salaisen vajan, mitä sieltä löytyy. Puetaan joku vähän sovelia. Maalus näkyy siitä läpi.
Otetaan vaikka sitten tästä tämä. Vaikka se ei oo tän tyypin. Oho, no otetaan sitten toi Rebel Helmet. Koska yritetään edes olla otetaan tällainen. No joo, otetaan ihan Rebel Helmet. Mut hauskinta, että näillä on karvalakki ja näillä on tällainen kunnon kypärä, mikä pitää lämpösana. Rebellit joutuu olla kylmemmässä. Ja siis täällä salaisessa kammiossa on. Ootteko te valmiina? Ja noin käy, jos ajaa liian lähelle maata. Ja liian nopeasti. Se on tosi kivaa. Mut oikeesti. Tää on vaan parasta. Nyt me lähdemme kuuhun. No, no, no way, no way, mayday! Mä sain Atsimedin Getting a Wood, kun mä tuhosin puolet tosta yhden kyläläisen talosta. Sori, kenen talo se oli? Mä voin maksaa. Oliko se sun talo? Ai sun. Sori. Ja tätähän ei tapahtunut. Kenen talo toi oli? Joku on saavannut ove. Oliko se sun talo? Oli vai? Sä et voi ilmoita Imperiumille. Tai mä saan potkut. Et ilmoita kapinalliselle, että tulin tuhoamaan teidän. Kiitos. Niin. Tuotais vielä yksi talo. Koska tää on vaan niin hauskaa. Kenen talo? Voinko mä korjaan äkkiä? Nyt täällä on tällainen hieno ikkuna tässä. Tämmönen hieno häsväri, joka on korjattu. Ei tuu reiki. Onko se sinun talo? Tuppa ulos sieltä, niin mä näytän sulle närhen munat. Ja ovi kiinni, eikä mitään tapahtunut. Osutaanko lepakkoon? Osutaanko? Tuohon lehmään ainakin, kun se on niin iso lehmä. Se osui sitten ensimmäisellä. Mitä? Jääks tää? Ai niin. No, mennäs takas tonne. Heivataan nää turhat jutut. No joo, heivataan nää vaan pois mun päältä. Sitten on vielä vähän juttuja, mitä mä aion näyttää teille. Eli se yksi chesti, mitä en tossa äsken näyttänyt. Ja sitten nämä. Ja sitten mä aion tehdä battle. Ja eka mun täytyy mennä tähän. Shiftata hetki. Ja sitten. Ootas. Siinä olen minä. Eikö se oo kuin 2 marjaa? Kato. Kattokaa nyt. Eikö se oo komee? Eikö se oo komee? Oh yeah. Ja hauskintahan tässä on se, että kun mä rikon sen tästä, niin mun atomit levähti siihen. Se meni hyvin. Sitten näitä on siellä, enpäs kerran missä, mutta näistä saa vettä. Näitä voi aina juoda. Tai no, sille käynnistynyt. Kiitos. Sitten tällaisia pöytiä on tässä pelissä kahtalaista. No, näyttää niinku täältä. Tuosta alhaalta. Ne on tällaisia teen-muotoisia. Noniin. Sitten mä näytän teille sen chestin, mitä en äsken tahtonut näyttää vielä. Täällä hyperdriveja. Tämä on ihan pakko näyttää. Kohti korkeuksia! Ja sen yli! Oho, otetaan alus. Päästään ns hyperdrivaamaan hienosti. Mä tykkään aina hyperdrivata silleen, että mä oon aluksen lähellä ja sit mä menen ns sinne sisälle ja kaikkea. Ja sit tässä on Imperiumin tiehävittäjät. Tien hävittäjät. Hehe. Hehe. No niin, hyperdrivataan Tatooinille. Olemme Missä? Missä mä oon? Täällä on pimeetä. Hyperdrivaan takas. Noniin.
Sitten vertailetaan takaisin Tatooine. No niin, nyt näyttää paremmalta. Ja siis Tatooinella on tämän näköistä. Ei. Mä haluan ratsastaa sulla, pieni olento. Jippikai, jee! Mä juoksen. Ja siis niitä coinseja pystyy käyttämään täällä. Laula! Ei noin laulata. Hei, myyt sä mulle aluksia? Kiva juttu, mutta en mä halua. Mitäs sä mulle myyt? Ja näihin voi niitä rahoja käydä. Hetkonen. Jos tää onnistuu, mä oon niin onnellinen, jos mä pääsen. Oikeesti. I'm just fly. Ja etsin. Tuolla on ainakin tollanen elukka. Pystynkö ratsastamaan tällä elukalla? En mä sulle halunnut puhua. Mitä? Okei, siis missäs täällä on MBC? My little pony. Chicken. Katos. Onko vähän ummetusta? Tää ääni. Nyt se oli sun viimeisen erheen aika sanoa tulee mä hävin. Ime plasmaa! Ota sinäkin vähän. Nyt päästään kauppareissulle. Täytyy murhata toi, että päästään kauppaan. Cool. Mennään ostamaan. Onko vähän ummetusta? Onko täällä vessa vai? Ja kiva kun kerroit, että täälläkin on arkku. Näin tajunnut täällä paikassakin. Täällä on sänkyjä! Otetaan aika arkusta massit ja sit käydään nukkumaan. Nukkumaan! Pitääkö mun nämä massit pois kädestä? Mulla on paljon käydä laittaa. Mä haluan nukkumaan. No ei sitten. Miksiköhän mä noin rupesin tekemään? En tiedä. No mutta nyt, niin kuin Tatooinella kuuluu, Tatooinella on 3 kuuta. Näette? Tuolta kun nousee aurinko, nousee 2 aurinkoa. Minusta Tatooinella pitäisi olla myös 2 aurinkoa. Mä en ole ihan varma asiasta, mutta minusta se on niin. Joo. Tuolla on taas noita paikkoja. Ja näitä on erilaisia näitä hyperdriveja, mulla oli vaan 2 niitä siinä näytössä. Ja siis tässä voi niinku käytännössä hyperdrivata ihan mihin vaan Star Warsissa tahtoo. Täällä ympäri galaksia. Ja sitten. Oikeesti. Karkuu. Mitä? Mitä sinä sanoit? Et sä voi vaihtaa. Ime plasmaa, kun et myydä mulle mitään! En oo väkivaltainen. Voit sä myydä mulle? Onks sä vähän älykkäämpi kuin toi sun ystäväs? Sä et myy mulle. Myyt sä? Et säkään myy mulle mitään. Entäs onks sä älykkäämpi kuin noi sun ystävät? Et säkään anna mulle mitään! Mä taisin murhata äsken. Murhasinko mä viattoman? En murhannut. Se siis jäi murhayritykseksi. Jippii. Ai tahot kotiin? Et pääse. Mä haluan ostaa joltain jotain. Mut kun te ootte niin ahneita rahan kakkapökäleitä. Te ootte niin rahan ahneita kakkapökäleitä, että ei teiltä voi ostaa mitään. Niin. Ime laseria. Mitä sä mun talossa teet, hä? Onks sä? Hei, sä yritit. Onks sä älykäs? Olet. Kiitos. Mä ostan näitä sulta niin paljon kuin mä saan. Jee. Otetaan vähän lisää. Ota vähän lisää massia. Mulla ei enää yhtään rahaa.
Eikä näillä voisi tehdä yhtään mitään, mitä ostin. Sniff Story. Ostin jotain. En voi tehdä niillä yhtään mitään. No niin. Now I back to art. And then tulee hetki, jota olette odottaneet. Rakennamme vähän! Odottakaa sekunti. Tästä tällainen pieni alue. Rakennetaan. Pieni alue. Että saadaan tehtyä juttu. Koska testataan meidän jedimme kestävyyttä. Eli mua. Tästä tulee ainakin tämän verran korkea pitää tulla. Te odotitte tätä. Te saitte sitä. Minä nyt rakennan teidän silmienne iloksi. Ai että. Enkä mä jaksa nopeuttaa tätä kohtaa, koska näistä klaiskuit. Mä ehkä voin laittaa sen kohan, että koska mä oon valmiiksi rakentanut tän siihen videoon. Ehkä. Näitä tarvii katon, ettei se jätkä lennä tästä läpi. Se olisi hyväksi. Hei, wait for me! Paitsi, että mä voisin hypätä täältä pois. Mut se olisi kiva, jos se jätkä pääsee ulos täältä ja rupeaa rikkomaan mun juttuja. Täältä tulee vähän ahasta meille kahdelle, niin mä listin sen siksi. Nyt on vähän pimeitä. Heitetään vähän tortseja. Tortsi tossa. No tortsit menee aika varmaan rikki, mutta ei haittaa. Ainakaan mua. Teistä en tiedä. Noin. Mä vielä kerron, mitä mä aion tehdä. Mutta tää liittyy jotenkin, että mä teen tällaisen kestävän asian, niin tää liittyy siihen. Mun täytyy laittaa äänet pois, että siksi aikaa kun mä pään tekemään sitä, koska muuten teitä tulee sattumaan korviin. Ja mun ääni ei kuulu yhtään. Sitten mä eikä aseistaudun. Mä ihan kiusaan teitä ihan kiusallani, että te ette tiedä, että mitä mä teen. Eikä aseistaudutaan. Katsotaan, otetaan Bounty Hunterin puku. Jos tää osas lentää, niin oli hyvä. Osaa tää käyttää valoniikkaakin. Otas testataan. Game Mode, Survival. Osaa tää lentää. Hopla. Joo. Nyt on Game Mode Creative. Takaisin. Sitten otetaan täältä. This weapon is Jedi. The formal or whatever. This is the formal weapon of the Jedi Knight or whatever. En suomenna, teillä on niin ilkeä ihminen. Harjoitelkaa englantia. Ne osaatte. Ootas, katsotaan. Ei, muuten se pienempi. Mistä tää näyttää? Onks tää Jodon Lightning sieltä? Punainen! Mutta en mä kahta punaista halua. Mä otan tän vihreän toisen. Käynnistetään nyt. Sykki. Kahta eri väriä. Joo, anteeksi. Kaksimielisyyteni. Kiitos. Mutta oot silleen, oh thank god, se sammutti sen aseen. Mitäköhän? Otetaan mulle vielä pari tällaista, koska nää on mun taustatukeni, tykkäinä täällä. Ootte mun nyt taustatukena täällä. Te ootte nyt mun tykit. Meidän puoli on täällä. Pysy siinä. Noin. Mä laitan nyt äänet pois nyt. Joo. Oh, ei fovia pitänyt pienentää. Master volume off. Ja sitten, miksi mä heitin sen valon ja
Ja otin vaan tänään valomiakan ihan tätä Forzampia varten. Ja nyt minä kerron teille, mitä minä olen tekemässä. Minä olin tekemässä koko ajan tällaista. Otetaan täältä tämmöiset ja vastustaja itselleni. Olin tällaista jäbää tekemässä koko... Oho, otetaan se vähän lähemmäs. Sitten, oho, ei näin tätä rakenneta. Kävitsin plusmerkki. Oho, ja sitten. Onko mun peaceful? Totta kai se ei toimi sen takia. Nyt annetaan sen kirjata. Ei te tuhoudutte, kun se räjähtää. Sin älyköt. Se posahtaa kohta. Nonni, sinne meni kaikki valot ja sen sellaiset. Minä laitan mun... ei tänne vaan, lakuake ei tännekään. Vaan tänne ja Brightilla, eli teidän täytyisi jotain edes nähdä. Ja sitten Kame Mode. Apua, se on siinä vasta minä voin ampua sitä ihan vapaasti. Eikö se oikeesti osu minuun? Vitsi on surkea päävastustaja. Mä menen loikkaamaan sitä lightsaberilla, niin kuoleehan se. Tossa näette. Jedit on mahtavia. Moi! Mut tää video olisi tässä. Muista tykätä, tilata ja kommentoida. Et nyt tuu hakkaa moslain. Kiitti. Muista tykätä, tilata ja kommentoida. Nähdään ensi videon parissa. Se ois moikka ja